Aletaan myymään tavaraa. Ensimmäinen tuote, kupari pannu meidän nimmareilla. Ja mitä me tarjotaan? 100 euroa tarjottu. 100 euroa ensimmäinen. 100 euroa toinen. 110, 120, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 190 ensimmäinen kuparipannua myydään, 190 ensimmäinen, 190 euroa toinen ja 190 euroa, 200, 210, 210 euroa ensimmäinen, 220, 230, 230 ensimmäinen, 240, 250, 250 ensimmäinen, 250, 60, 260, 270, 270 ensimmäinen, 270 toinen, 280, 290, 290 ensimmäinen, 300, 300 euroa ensimmäinen, 300 euroa toinen ja 300 euroa ensimmäinen toinen ja 300 euroa ensimmäinen, 300 euroa toinen ja 300 euroa ensimmäinen toinen ja kolmas kerta. Näin. 300.